10.5.2017 koiran ulkoiluttaja löysi Loviisasta metsästä palavan auton, jonka vieressä oli nokentunut mies ja pelokkaan oloinen nuori nainen. Koiran ulkoiluttajan poistuttua paikalle hän soitti poliisille ja kun virkavalta saapui, niin sekä tämä mies että nainen oli kadonnut. Mies jäi kiinni myöhemmin, mutta tätä nuorta naista Riina Mäkistä ei ole löydetty vielä tänäkään päivänä. Mitä Riinalle tapahtui? Tätä mä yritän selvittää mun uudella tupe-videolla.